Kato mikä ihania. Oi vitsi teki saman tien. Mä otan nuolasin. Because I'm so cool. But in my eyes you look like a fool. Joo. Nyt ollaan niin kuin asiassa ja ytimessä. Kypärä, koska sullahan on sen ikäistä nappulaa, että siellä mennään pulkkamäes kovaa. Joo. Toi on itse asiassa esikoiselle ostettiin just uusi kypärä, koska niissähän ei kannata koskaan lähteä niin kuin säästämään, vaan aina kannattaa ottaa tarpeeksi hyvä ja laadukas ja silleen uusia myös tarpeeksi usein ne. Mutta mites meidän vanhempien kypärät? Onko meillä? Niin, se on just tää. Nyt olisi mun mielestä niinku ihan selkeä niinku paikka, että Täällä näyttääkin siltä, että kaipaltaan sapuja kypärien kanssa. Kyllä. nyt Näyttää juuri oikein. pitää todellakin paikkansa. Ja ilman muuta kypärä kannattaa aina sovittaa päähän, että se istuu oikein ja suojaa oikeista paikoista. Tai aina sovittaa. Tommy boy. Tupa vielä vähän alaspäin kommentti. Pitää tuntua siltä, että se pysyy siinä napakasti päässä, jos jotain sattuu, ja ei paksua pipoa sinne missään nimessä alle. Eli tommonen kypärä huppuvaa alle, niin... Hei, sehän on melkein siinä. Sehän on aika lailla muuten siinä. Nyt täytyy sanoa se, että kun muistelee omia junnuaikaa, niin oli semmoiset niinku muoviset nää. Joo. Ne oli ihan älyttömän kylmät, plus sitten se, että tässä on nää tämmönen niinku korvia suojataan niinku just viimalta ja muuta, että sä kuulet, mutta se ei blokkaa sun kuuloa mitenkään. Siinä on noin ilma-aukot tuossa kypärässä, eli myös se, että se ei ole kuuma. Eli se on lämmin, mutta siellä myös ilma pääsee vaihtumaan. Ilmava, juuri näin. Aika hyvin on hei kaikki potentiaaliset tekosyyt eliminoitu. Se on hyvän näköinen, se on kevyt, se on miellyttävä, se on turvallinen. Ja nyt on niinku... Ja sitä on kaikille. Nimenomaan. Kyllä. Ikähaarukalta tää. Joo. Kiitos. Kiitos. Vallan informatiivinen paketti. Hyvin myyty. Ollaan asiakkaita. Kiitos. Varsinais-Suomen suurin kauppakeskus Mylly.